Kaikki paitsi minä. Ja nyt olen aivan yksin. Aivan yksin. Äiti, kultaa syömään! Äiti, en mä ole niin lapsellinen, että mä menen niinku kotiin syömään. Mä menen ostaa pizzaa ja kokista. Mä menen vaan Pokemon Golta. Moi moi! Mutta kultaa! Mä menen jo! Okei. Haluatko tulla meille syömään? Joo! On niin ihanaa, kun rauha on maa. Ai, haluat tapella mua? Tässä on teidän uusi kotirouva. Mukava päivä täältä. Siis ihanaa, kun on näin paljon vaatteet. Siis mä aina halusin, että niinku tämmötti. Mut pitäisköhän niistä lahjoittaa osaa? Kun mun äiti ostaa niinku varmaan tonnilla rahalla niinku mulle joka viikon päivä niinku vaatteet. Mut entäs sitten? Ja siis. Älä katso, mulla ei ole vaatteita. Ei saa katsoa! Tuli jo vaatteita, juoskaa! Oi, kato mitä söpöä! Mä löysin niin söpön uudelleen, mikä mä tapain sen. Ups. Hetkinen! Vasta pupun! Maria! Minulla on vain 5 senttiä. Se on niin mahdottoman ärsyttävää, kun... Sentti! Se meni tonne!